syötöllään vielä sieltä. Hermosen Ronkainen laukoo selvästi takakulmasta ohi. Seuraava Saipa-pelaaja on jääpinnassa ja nyt tulee rangaistus. Ja nyt näyttää kyllä myös tilanne aika pahalta, koska huutelua on nyt puolin ja toisin. Mihkali Teppo tienaa itselleen toisen rangaistuksen tässä ottelussa, mutta seurataan nyt tilannetta, että mitä käy, koska sinne tulee nyt huoltajaa, huolto-osastoa tuonne jäälle. Ja se on Ville Petman, joka siellä jäänpinnassa on. Katsotaan tuota tilannetta, että mitä siinä oikein tapahtui. Kärppien hyvä painostus ja siinä tuo tilanne. Ja täällä myös kuullaan yleisön kohahduksia. Katsotaanpa vielä tilannetta uudelleen. Mikko Petman loukkaa itseään tilanteessa, on edelleen tuossa jämpiössä. Tässä tilanne uudelleen ja katsotaan. Joo, eli Petmanin pää osuu Tepon olkapäähän. Ja kerrottakoon teille hyvät katsojat, että Mikali Tepolle tulee tästä ulosajo. Koskiranta. Nyt on karjalaisella tilaa, mutta laukaus epäonnistuu, mutta se on paras mahdollinen epäonnistuminen. Siitä syntyy lopulta onnistuminen. Maalintekijänä Tomas Zaborski ja illan avausosuma on nähty. Saipa siirtyy 1-0 johtoon. Ja kyllä